Sä katsot ViiniTVtä, maailman janoisinta viinimediaa, ja tänään mä ajattelin tähtää sen nopeen klipin, kun te huomaatte, ei ole ihan tässä normisettingissä, meikäläinen istuu lattialla ja Arto ei näe missään, ja Chances on täällä mukana, ottaa Chances mukaan, ja ajattelin maistaa pari viiniä Itävallasta hyvän ystäväni Greg Hawkins, joka on meidän sivuilla myös kirjoittelijana silloin tällöin juttuja Etelä-Afrikasta, niin tekee viiniä myös Moor van der Nieuport-nimiselle tuottajalle Itävallassa. Ja ajattelin maistaa nopeasti niiden viinit tästä. Ja ensimmäinen viini, kuten huomaatte nimestä, Prellenkirchen, kovin itävaltainen nimi, tulee Prellenkirchen kylän ympärillä sijaitsevista viinitarhoista. Ja on suurimmaksi osaksi about 90% Grüneveltineri, paikallinen itävaltalainen rypälelaike, ja sitten myös Tujaus Rieslingi siellä antamassa semmoista selkärankaa ja hapokkuudellaan. Haistellaan tätä. Se mun kaveri Greg on tunnettu siitä, että se ei hirveästi perusta teolliseen tuotantoon tai kemikaaleihin, eli tästä viini ei hirveästi luomummaksi muutu, eli siinä ei sulfuriikaa käytetty kuin vasta ennen pullottaessa pistetty tilkkanen silleen, että se kestää kuljetuksen sinne maahan, mihin ikinä se viedäänkään. Myöskin muistaakseni tässä on pari päivää ollut kuorikontaktia, eli pikkusen erilainen valkkari on luvassa, eli siinä on saatu kuorista semmoista jopa punaviinin tyylistä käyttäytymistä, eli siinä on semmoista tiettyä ryhtiä ja runkoa, mitä yleensä punaviineissa on ja mitä valkkareissa ei niinkään. Nyt jos on Grüneveltiner, on yleensäkin maistellut hirveästi, niin ne on aika aromaattisia, kukkasia monesti, niin tässä selkeästi se hedelmä on taustalla, ja siinä sen sijaan on aika paljon tämmöistä mineraalisuutta, kalkkikiveä, tämmöistä niinku liuskekiveä melkeinpä. Todella viehättävän enää. Tämä on tosiaan 2008, joka oli sen Gregin ensimmäinen vuosikerta kyseisellä tilalla. Vähän hankala setting tämä lattialla istuminen. Todella hyvä suutuntuma. Hapokkuus on aivan mieletön. Se vie melkein kielen mennessä, mistä mä oikeasti tykkään. Ja se ei ole semmoista pepsi-hapokkuuta, semmoista tosi niinku pirskahtelevaa, vaan se on semmoista tosi hyvin integroitunutta, pientä semmoista smoothia, pientä semmoista hapokkuutta tuossa kielen päällä tuntuu, ja se on todella viehättävä aromimaailmaltaakin. Se ei ehkä niin paljon kuorikontaktista huolimatta käyttäytynyt ihan niin kuin mä olisin olettanut, mutta se on just silleen sopivasti siinä rajoilla, että se ei mene niin överiksi, että se olisi tosi omituinen monelle teistä viiniystävästä, jos te joskus pääsette maistamaan kyseistä viiniä, eikä se on kuitenkin aika helposti lähestyttävää, että ei mene sinne friikkiosastolle. Todella hyvää kamaa, tekee mieli juoda enemmän. Ja mikäs tässä juodessa, kun Arto ei ole paikalla puhumassa turhia, mutta mennään eteenpäin, ettei me liian kauan. Ja sitten seuraava on Carnuntum, alue Itävallassa, mistä nämä viinit tulee. Ja kyseessä on 100% Blaufränkisch. Väristäkin mä en tiedä huomaatteko te, mutta ei ole mikään ihan yber tumma väri, eli vivahtaa niin kuin värimaailmassa sinne Pinot Noir-kategoriaan. Todella mausteinen tuoksu. Jos on yleensä tottunut juomaan semmoisia punkkuja, joissa tulee niin kuin hedelmää, semmoista kypsää hedelmää, luumuja ja mustia marjoja, ties mitä, niin tästä tulee semmoinen mausteisuus, sitten semmoista pientä marjaisuutta siellä taustalla kanssa. Mustikkaa ehdottomasti. Mutta tässäkin on semmoinen tietty kivimäinen komponentti tuolla. Et ihan oikeasti, kun
semmoista märkää kalliota melkeinpä tuoksuu tuolla, semmoinen niin oikein kivimäinen tuoksu, ja miten osaisimme sitä paremmin selittää, mutta maistetaan. Tässä tämä istuma-asento ei saa pisteitä multa. Mieletön hapokkuus tässä. Jos luulitte, että hapokkuus on pelkästään valkkareiden omaama juttu, ei. Punkuissa voi ja melkein mun mielestä pitää olla erittäin hyvä hapokkuus, koska ei pelkästään tannien lisäksi hapokkuus tuo siihen tiettyä ryhtiä ja tiettyä eläväisyyttä. Että se ei ole semmoinen lössähtänyt ja semmoinen, vaan että se on niinku partaveitsen terä melkeinpä leikkaa tuosta kielen pinnalta, joka ei välttämättä kuulosta hyvältä, mutta mun mielestä se on ihan niin kuin hyvä merkki. Se marjaisuus jatkuu siellä, tosi herkullinen. Ehdottomasti molemmat, ja varsinkin tämä punkku, vaatii ruokaa. Siis jos saatte käsinne näitä viinejä jostain, niin ruokaa ehdottomasti, koska se hapokkuus oikein huutaa tähän viereen jotain mukavaa safkaa. Ja ruokahan, juomahan, niin on tarkoitettu ruoan kanssa nautittavaksi. Herkullista kamaa Itävallasta. Itävallasta tulee yhä enemmän todella laadukkaita punaviinejä. Jos teillä on mahdollisuus, niin kokeilkaa. Se ei ole pelkästään valkkari, grynee, rieslingi, pinot, whatever. Että kannattaa kokeilla näitä punkkoja, sieltä tulee oikeasti ihan hyvin, kun tietää tuottaa. Että kyselkää, pistäkää tuon kommenttiin alapuolelle, kyselkää neuvoja. Jos mahdollisuus on, niin menkää käymään Itävallassa, kaunis maa. Siellä on paljon viiniystäville, niin kierreltävää. Ja meikä jää tänne sniffaille näitä viinejä. Ja ei muuta kuin seuraava kertaa, toivottavasti Arto pääsee kanssa tänne juomaan joskus mukaan viinejä. Tästä tulee ihan ikävä sitten. Morjes!